Kuule, se jätkä on ihan täys luuseri. Oot sit mun puhelimen. Ihan kun ajattelit viikkorahalla ne maksaa. Mä sotki paskoa. Onkin apua helvetin hullu. Sä hävisit muijas mulle. Haluatko sä hävitä vielä tappeluunkin? Lopettakaa! Mitä te teette? Ootteko te ihan sekasi? Sun uusi upea poikaistava ja mitään muuta kuin kitisevä hiiri. Pidä turpas kiinni. Tu tänne sano. Lopettakaa! Toi helvetti löi mua ilman mitään syytä. Säkö tän aloitit? Joo. Enkä vielä lopettanut. Mikä sua vaivaa? Mut ei viedä naista ja asuntoa ilman seurauksia. Turhaa sä skitsoit, kun teet Alissankaan ihan samaa kuin mekin. Mitäs muutenkaan puutu tähän? Tää mun ja ton nörtin välinen asia. Tiedätkö, miten surullista toi sun kiukuttelus on? Ottaa varmasti tosi koville. Pitäisikö sun jutella jollekin? Rauhoittu! Mennään. Joo, just noin! Juoksen vaan karkuun.